Taitava. Hyvä. Taitava. Eli todella pennut on nyt 4 viikon ikäisiä. Hei rakas, hei. Hei rakas. 4 viikon ikäisiä ja nyt todellakin pennut on opetelleet syömään ja he syö nyt 3 kertaa päivässä ja sitten 3-4 päivän kuluttua niin aletaan sitten syödä 4 kertaa päivässä, että sitten he syövät 4 kertaa päivässä sinne ihan luovutukseen saakka ja siitä sitten ylikin hetken ja sitten siirrytään 3 kertaan päivässä ruokailuun. Ja todella pennut on nyt 3-viikkosena madotettu ja seuraava madotus on nyt sitten 5 viikon ikäisenä. Ja tässä nyt opetellaan elämää ja nyt on hirveän tärkeää nyt 4 viikosta eteenpäin. Paljon ääniä, paljon kokemuksia pennuille, erilaisia. Että valitettavasti tänään on sää vähän kehno, niin oli tarkoitus lähteä meidän mettälenkille tänään, mutta todellakin vähän turhan viileä näin nuorille pennuille lähtee metsälenkille, että nyt tultiin ihan vaan tähän vähän totuttelemaan tätä ulkoelämää. Ja paljon erilaisia ääniä, erilaisia kokemuksia. Ja sitten jos hyvin kasvattaja voisi, kun pennut syöttää, niin pennut totuttaa jo täällä, hyvä. Eli yleensä aina ruokaa annetaan sille, että kutsutaan. Kutsutaan luokse tai vislataan luokse, niin pennut oppii siitä jo, että kun taputetaan, kutsutaan, niin tullaan luokse. Eli niillä tulee hyvin varhaisessa vaiheessa jo tää ihan normaali luoksetulo, joka on oikeastaan koiralle kaikkein tärkein asia oppia, että koira tulee kutsusta luokse. Hieno, hyvä. Eli tää on nyt ihan asioiden elämä opettelu ja koirat, pennut on ihanimmillaan oikeastaan tässä iässä. Tuolla on 2 tutkimusretkellä, että todella paljon kokemuksia, ääniä, erilaisia ihmisiä ja hyviä kokemuksia, positiivisia kokemuksia. Eli ennen 5 viikkoa niin tietyt negatiivisetkaan kokemukset ei jää niin voimakkaasti mieleen että yrityksen ja erehdyksen kautta opitaan asiat. Tölkit on hyviä pennuille opettaakseen ääntä. Erilaisia ääntä ja näissä on kiviä sisällä, niin pennut tottuu ja pienestä pitäen erilaisia ääniä. Hyvä! Hieno tyttö! Hieno poika! Ja äiti vielä imettää ja hoitaa, mutta koko ajan enenevissä määrin lyhyempiä aikoja. Ja todellakin emä alkaa vähän katselemaan pentujen murisemisen ja haukkumisten perään, että missä vaiheessa hänen täytyy sitten kanssa alkaa vähän opettaa pentuja, millä tavalla käyttäydytään. Eli pennuthan monesti vierotetaan, emä alkaa niitä automaattisesti vierottaa siinä 5-6 viikon iässä, eli se pikkuhiljaa vähenee se imetysten määrä. Ja samalla todellakin niin sitten pennut syö jo 4 kertaa päivässä, että ne ei ravinnon tarpeenkaan mukaan sitten tarpeesta aletaan opettelemaan juomaan vettä. Ja hampaita opetellaan käyttämään. Hampaita opetellaan on erittäin tärkeää, että pennut on pentue sisarusten kanssa ja opettelee koiran kieltä ja leikkimistä ja koirana olemisen taitoja. Purraa vähän siskoa ja veikkaa ja leikitään. Ja täällä. Harjoitellaan, mennään sisälle päin. Täällä, hyvä, hienoja. Mä en pysy mukana. Hienoja. Tänne mennään, katsotaan, täällä on portaat. Kävellään jo. Hienosti, hyvä. Hienosti, tule. Täällä. Hienosti, täällä. Hyvä, noin, hienosti harjoitellaan. 4-viikkosena mennään portaita. Hyvä, hienosti. Hyvä, täällä. Oppi, täällä. Mennään. Täällä. Hienosti. Hieno. Tänne. Hieno. Täällä. Hienosti tulee. Tosi taitava. Noin, hienosti osaa. Ne on porras. Hienosti tulee, hyvä. Taitavasti siinä on kiviä. Tule vaan. Tule.